Kenttäpelaajat 3, Jarkko Lahdenmäki 5. Puolustajaksi hänhän on periaatteessa varsinaisesti vasemman puolustajan paikan pelaaja muutenkin. Keskellä 26 Jaatsi Kuutsi. Ja ottelun erotuomarina on tänään 29-vuotias Porin otteluissa 3 maalia jo johti, jossa vielä jonkin aikaa Interin maalintekijätilastoa, mutta sitten on hanat menneet kiinni eikä mies ole maalinteolle päässyt, kun ne jälleen nousee. Hyvä avaus siinä keskelle, mutta ei pääse siitä kunnon Nebihi kuitenkaan käännöksellä eteenpäin. Roilla ei enää sitten omia löydä. Nyt pääsee Rops nopeaan vastahyökkäykseen. Vähän jää Prosa siinä jamailemaan paikalleen ja jatkotilanteessa sitten tästä jälleen Ropsille rajaheitto. Pedro Sakalan vaikeuksissa siinä keskellä, mutta Pedro Sakalan pistää pitkää ja heitettäväksi muille. Ja nyt on hyvä käännös tuossa keskellä. Nyt tulee vähän tälliä jaloille, mutta pallo pysyy kuitenkin edelleen Ropsilla. Pedro Sakalan jatkaa laittaan, mutta hyvin tulee jälleen Obiro tilanteen katkaisemaan. Ropsina paine kuitenkin nyt tuolla laidoilla. Pedro Sakalanilla on ahdasta. Kuutsi hyvin ahdistelemassa siinä, mutta ei pääse kuitenkaan katkaisemaan. Hyvin tulee siitä välistä Saksela esiin. Pääseekö veto paikalle? Pääsee. Veto keskellä. Pallo ajautuu kuitenkin jälleen valkopaidoille. Ja Ricardo ottaa pallon helposti haltuunsa. Pedro Sakalan ja nykyisin puhutaan nimenomaan. Ei mene Duahille saakka tuo yritys, vaikka sinne sitä toki Rops pääsee jälleen omaan hyökkäykseensä. Pedro Sakalan taakse. Pitkä avausta sinne jälleen tuossa keskialueella. Ja näin jälleen Pirinen. Keskelle jälleen Pedro Sakalanille. Hyvä juoksupallo sinne kärkeen. Tavoittelee Saksela, eikä ole kaukana. Pienessä tilassa mennään tää pelataan, mutta nyt ei enää tuo kolmio toiminut. Ropsi pääsee tilanteen katkaisemaan. Ja vauhdikkaasti tullaan. Lahdenmäki. Jälleen tuolla keskellä. Eteenpäin saadaan kuitenkin viedä. Loppuavuksi oman pelaajan kautta väärään suuntaan. Nyt haetaan sitten Duahia tuolta, mutta jälleen on Pedro. Vielä ehtii tapahtumaan vaikka ihan mitä vaan. Paitsi on aineksia, mutta ei ole Lahdenmäki. 35 minuuttia kohta täyttymässä ensimmäistä puoliaikaa ja tasaista on. Järvenpää siitä keskelle. Pedro Sakalan. Hyvä syöttö tuonne alueelle ja näin lähtee Lehtovaaran pitkä avaus. No Kutsin jatkosyöttö enää perille mene. Vielä on Ropsilla hetken aikaa. 15 sekuntia vielä pystyy purkamaan pallon keskelle. Ja nyt on sitten nopea vastahyökkäys eteenpäin. Kutsin kääntö ei mene omilleen. Ja kovaa kohtelua. Tampura pääsee katkoon. Kennedy, Lehtonen. Vähän huonosti purettiin siinä tuota tilannetta ja nyt tulee veto. Ei pysty maalia tekemään tuolla kotikentällään Kupsia vastaan niin ennen viimeistä kierrosta HFK. Järvenpää repii siinä jo vähän paidastakin. Ja Ropsin vapaa pot. Osoite ei oikein pysy tällä kertaa kuitenkaan tuossa vedossa kohdallaan. Näin lähtee jälleen Rops Garcian paikalta pois, mutta tällä hetkellä Senelillä vaikeuksia pallon kanssa ja lopuksi Rovaniemeläiskar varastavat sen sitten Lehtoselta. Mravec kääntää keskelle Galanille. Näin tulee sieltä sitten täyttävä. Puolustustilanteen katkaisee. Muinonen kääntö laitaan. Galan pelaajille oli jakamassa ja onko se sitten Jean-Fridolin Ngambe, joka olisi peliin tulossa. Rops hakee kuitenkin nyt tästä tilannetta ja tolppaan menee illan toista rovaniemeläismaalia. Loukkaantumiset sen verran rasittaneet, että mies tosiaan teki. Taas Jamme ehtii tuohon palloon ensimmäisenä. Mäkitalon jatko.
vienyt KuPSin 2-0 johtoon. Ilves OJK 1-1. IFK:ta kiinni, tulee pisteen lähemmäksi ja sen jälkeen joukkueiden ero ennen viimeistä sarjakierrosta. Ja sitten lähtee pitkälle korkeutta ja maalipotku. Kennedy tällä kertaa saa pallon siitä Nebihiltä, mutta ei tule tuostakaan mitään ja jälleen tulee sitten Rovaniemi palloseuraa. Saksela Lahdesta, pallo pysyy kuitenkin. Ei pääse Knapo Jukan tuohon, vaan Galan purkaa Interin ja IFK:n väliä, nimittäin se yksi tuon ottelun lisäajankuvansa palloseuraamme. On mestaruus sitten omissa käsissä, mutta tämä taistelu täällä putoamis. Interin puolustus ehtii ryhmittäytymään, mutta tilanne kuitenkin edelleen jatkuu. Galan, pääseekö vetoon? Galanin veto. Se